CR Max P. Eli luet tähän koodit tuohon alkuun. Valittavan merkki. Tämä on sinällään aika simppeli käyttää. P-kötti ei ole näköjään suomeksi, niin jatketaan englanniksi. Ja sitten otetaan vaan tuosta tunnista VIN. Ja tuolta vielä sitten, että lue se VIN. Sinne tuli ja ei kun OK. Joihinkin pitää sitten niinku valita vielä parin mallin, että se ei ihan täysin tunnista kumpi se on, kun niitä on varmaan ollut vähän niinku päällekkäin noita ekuja tai jotakin, mutta 508, tiedot OK. Eli tein ensin tuo autoskannin, mutta voitaisiin katsoa nyt vähän noita tietoja tuolta pakokaasujärjestelmästä, että miltä siellä nyt näyttää. Eli se on tuolla ekun alla. Ja tässä niin kuin näet moduulitiedot, voit lukea koodit pelkästään tästä, poistaa koodit. Tuossa voit tehdä taikoja, jos tiedät mitä teet, eli laittaa päälle eri komponentteja sun muuta. Mutta sitten täällä on tosi kätevä tää niin kuin datan kattominen. Ja tässä on sitten vielä niin kuin vähän kategorioitu, mitä haluat katsoa, koska siellä on niin paljon tietoa, niin ei nyt ihan kaikkia kerralla. Ja nythän meitä kiinnostaa tämä pakoputkijärjestelmä. Ja tässähän meillä alkaa niin kuin tietoa näkyy. Eli tämän mukaan PDF-suodati on 75% niin kuin tukossa, eli ennen kuin seuraava puhdistus tapahtuu. Nyt on paineero 10 millibaaria tyhjäkäynnillä, saisi olla pikkusen pienempi. Ja varmasti nousee tuosta kun polkasta, niin ihan jonkun verran. Mutta katsotaan niin kuin milloin se on viimeksi nyt tehnyt sen. Tuossa 182 kilometriä, eli ihan hyvä matka, niin voidaan tehdä nyt se puhdistus. Ja keskimäärin 250 kilometriä on aina väliin, kun puhdistus tapahtuu. Ja katsotaan tässä, me valin tuon moottorin nopeuden ja tuon paineeron. Pistetään tuolta niinku graafisen päälle, niin nyt nähdään se livenä tuo. Eli aika lailla se seuraa niinku moottorin kierrosta tuo paineero.